Nyt on melko mielenkiintoinen Vekotin kysseessä. Kupotanko moottori tämä vai? Kupotaan se on, joo. Pitäis tuo kaivinkonesysteemi saada. On melko pikkunen, kun katto on pikkusen matalampi mitä itse. Pitäis vaan niinkö saada tuo kauhan kallista ja pelaamaan. Kyllä me jo järkeiltiin siihen, että tuosta kun nuo sähköjohot vettää sillä, että nappia painaa ja tuohon laittaa sähköohjausventtiiliä tuosta, että se ohjaa sitten tuonne kallistajalle, niin saapi sitä kautta pelaamaan kallista. Tää on mielenkiintoinen Vekotin tämmönen. Melko komian näköinen systeemi.